No, ystävien ja kavereiden ja vanhempien ja perheen avulla. Suremmalla ja keskustelemalla tavallaan saamalla vertaistukea ja antamalla itselle aikaa niin kuin surra. No ei ehkä kapseloisi sitä mihinkään tällaiseen mielen johonkin tuonne nurkkaan ja en mä tuota ajattele, vaan käsittelee sitä, puhuu siitä vaikka kavereille, kirjoittaa siitä päiväkirjaan tai vloggaa kameralle eikä ikinä julkaise tai kuuntelee surullista musaa tai jotenkin ilmaisee sitä, käy lenkillä tai piirtää tai jotenkin. Ja sitten ottaa ehkä yhteyttä just muihin ihmisiin sillä ja lähtee kavereiden kanssa kuitenkin ulos ja tekee niitä asioita, mistä tykkää. Kaikille sattuu huonosti ja se suru tulee joka tapauksessa ja se on vaan niinku normaalia. Ja silleen yrittää vaan niinku normaalia arkea jatkaa elämää. Ekaksi ajattelee, että se on semmoinen negatiivinen tunne, mutta tavallaan jossain vaiheessa oppii niinku halaamaan sitä niinku haikeuden fiilistä siitä, että mitä se sattuu olla, kuinka niinku onnelliseksi teki sen niinku, kuinka se toinen ihminen teki sut onnelliseksi tai niinku, että mitä te teitte yhdessä tai niinku. Siitä surusta on hirveän vaikea päästä yli, mutta aika oikeasti korjaa haavat. Ei kannata rupea miettimään niitä surullisia asioita siitä suhteesta, vaan kannattaa yrittää miettiä niitä hyviä asioita, joita on tapahtunut. Ja sitten tavallaan, että pitää, jos tuntuu siltä, että tarvii paljon aikaa yksin sitten, niin sitten sitä pitää pitää. Mutta kannattaa ajatella silleen, että ei se välttämättä koko maailmaa kaada. Elämä on muutakin kuin se entinen parisuhde. Suru on tunne, joka meille tulee silloin, kun me esimerkiksi menetämme jonkun läheisen tai seurustelusuhde päättyy tai jotakin sellaista, minkä olemme kuvitelleet, että on aina näin, niin joudumme siitä ajatuksesta luopumaan. On hyvin yksilöllistä, että miten ihmiset surustaan selviävät. Kun esimerkiksi seurustelusuhde päättyy, niin on tärkeää, että antaa itselleen aikaa surra. Pikkuhiljaa, kun aikaa kuluu, niin se suru alkaa automaattisesti itsestään hieman laimentua. Samalla tavalla, kun asiasta puhuu, siitä omasta surustaan puhuu jollekin, niin se ikään kuin jakaantuu kahtia ja se alkaa helpottaa. Me jokainen voimme myöskin löytää itsellemme jonkun sellaisen tekemisen, mikä helpottaa sitä omaa oloa. On tärkeää, että surun antaa olla ja sen hyväksyy. Ja samalla pitää muistaa, että jossain vaiheessa se menee ohitse.